Tervetuloa biosensorien maailmaan ja EIS-järjestelmään. Tämä järjestelmä keskittyy ennaltaehkäisyyn ja seurantaan. EIS 3D-järjestelmän valmistaja on LD Technology USA ja Euroopan jakelu tapahtuu SoftMed Technologyin kautta. Järjestelmään on saatavilla sekä teknistä että koulutustukea. EIS-järjestelmä mahdollistaa kudosnesteen biokemiallisten arvojen arvioinnin ja fysiologisten kudos- ja mikrokierrosparametrien mittauksen. Järjestelmä soveltuu 5–80-vuotiaille, urheilijoille ikärajoitus on 16–60 vuotta. EIS-järjestelmän käyttötarkoituksia ovat varhainen seuranta, kehon koostumuksen analyysi, stressin visualisointi ja ravintoanalyysi. EIS-järjestelmän tulkinta edellyttää lääketieteellistä osaamista. Järjestelmä ei korvaa muita lääketieteellisiä tutkimuksia, eikä sitä ole tarkoitettu sairauksien diagnosointiin. EIS-laitteella ei ole havaittu sivuvaikutuksia. Laite käyttää erittäin vähän sähköenergiaa, vain 0,0077 wattia, verrattuna tavallisen hehkulampun 60 wattiin. Tutustutaan EIS-järjestelmän tekniseen taustaan ja toimintaperiaatteisiin. EIS-järjestelmä käyttää bioelektrisen impedanssin menetelmää, jossa kehoon johdetaan pieni sähkövirta pintaelektrodien kautta. Tämä mahdollistaa fysiologisten ja kemiallisten ominaisuuksien mittaamisen. Eri taajuuksilla voidaan mitata kehon eri nesteosia. 250 kHz mittaa kokonaisvesimäärää 60%, 50 kHz solun ulkoista nestettä 20% ja tasavirta mittaa soluvälinesteen määrää 16%. Impedanssin sovellukset lääketieteessä keskittyvät erityisesti kehon koostumuksen mittaamiseen, kuten rasvattoman massan ja rasvamassan suhteen määrittämiseen. EIS-järjestelmän patentoitu teknologia käyttää vaihtovirtaa ja tasavirtaa eri mittauksiin. Vaihtovirta kulkee sekä solun sisäisissä että ulkoisissa tiloissa, kun taas tasavirta mittaa erityisesti soluvälinesteen ominaisuuksia. Interstitiaalinen neste eroaa veriplasmasta proteiinipitoisuudeltaan ja pH-arvoltaan. Kapillaaripaine määräytyy hydrostaattisen ja osmoottisen paineen tasapainon perusteella. Interstitiaalinen asidoosi vaikuttaa moniin kehon parametreihin, kuten proteiineihin, hiilidioksidiin ja happoemästasapainoon. Interstitiaalinen alkaloosi vaikuttaa kehon nestetasapainoon ja ionien kuljetukseen eri tavalla kuin asidoosi. Kapillaarien välinen etäisyys vaikuttaa merkittävästi hapen kuljetukseen ja kulutukseen. Tämä korostuu erityisesti hypoksian, heikentyneen virtauksen tai anemian yhteydessä. Happihemoglobiinin dissosiaatiokäyrä siirtyy oikealle lämpötilan nousun, asidoosin ja 2,5-difosfoglyseraatin pitoisuuden kasvun myötä. Miten EIS-järjestelmä mallintaa ihmiskehoa ja paikantaa eri elimiä sekä kehon järjestelmiä? EIS-mallintaminen eroaa perinteisestä lääketieteellisestä kuvantamisesta. Se perustuu fyysikon näkökulmaan ja käyttää interstitiaalisen nesteen johtavuutta parametrina. EIS-järjestelmä käyttää tilastollista analyysiä ja visualisointia kehon toimintojen mallintamiseen. EIS-järjestelmä hyödyntää kronoamperometriaa ja Cottrellin yhtälöä mittauksissa. Cottrellin yhtälö kuvaa virran ja ajan suhdetta mittauksissa. Tämä mahdollistaa tarkat mittaukset kehon sähköisistä ominaisuuksista. Kehon eri osastojen biokemialliset vakiot vaihtelevat. Taulukko näyttää tarkat arvot laskimo, valtimo ja hiussuoniveressä sekä solun sisäisessä ja soluvälitilassa. Kudosten parametrit ja mikrokierrollinen toiminta ovat keskeisiä EIS-mallinnuksessa. EIS-järjestelmä analysoi maksan oikean lohkon toimintaa mittaamalla useita parametreja, kuten pH-arvoja ja happiarvoja. Oikean aivopuoliskon otsalohkon analyysi näyttää useita parametreja, kuten neuronien aktiivisuuden ja verenkierron arvot. Sydämen vasemman kammion analyysi sisältää tietoja tilavuudesta, supistuvuudesta ja sydämen syketaajuudesta. Ravitsemusanalyysi kattaa kehon koostumuksen, BMI-ien, aivojen toiminnan, riskitekijät ja happoemästasapainon. EIS-järjestelmän kliiniset sovellukset mahdollistavat monipuolisen terveydentilan arvioinnin. Tietokoneen suorittamat laskutoimitukset ovat huomattavasti nopeampia kuin ihmisaivojen. EIS-järjestelmä tehostaa lääkärin työtä ja parantaa hoidon laatua. Potilaat eivät aina kykene kuvaamaan oireitaan objektiivisesti. EIS-järjestelmä auttaa visualisoimaan kehon toimintoja ja ohjaamaan hoitoa. EIS-järjestelmä toimii ensimmäisenä visualisointivaiheena kaikissa hoitomuodoissa. Tulokset näkyvät ensin solutasolla, sitten kudostasolla ja myöhemmin veritasolla.
EIS-mallinnuksen avulla tapahtuva elinten toiminnallisten ongelmien visualisointi auttaa potilasta ymmärtämään hoitonsa paremmin ja sitoutumaan siihen.